Kiitoksia. Mä hiukan vielä tuota lainsäädäntöasiaa ja lainsäädännön velvoitteiden mahdollisuuksien näkökulmasta käyn läpi niin kuin tätä ehkäisevän päihdetyön kokonaisuutta. Eli mä oon tosiaan Markkula Jaana THL:stä, kehittämispäällikkö siellä tupakka-, rahapelit- ja riippuvuusyksikössä vielä toistaiseksi vuoden vaihteeseen asti, jonka jälkeen meille tulee pieni organisaatiouudistus, että meillä laitetaan yhteen kaikki oikeastaan tähän ehkäisevään päihdetyöhönkin liittyvät aineet, eli rahapelit, tupakka, huumeet ja alkoholi. Sitten me ollaan oikeasti integroiduttu myös meidän rakenteessa. Mutta mä itse asiassa vastaan siellä THL:ssä nyt tästä ehkäisevän päihdetyön toimintaohjelmasta, jossa myöskin on nostettu esiin tämä tämän päivän aihe yhtenä sellaisena käytäntönä, jota pitäisi vahvasti viedä eteenpäin nyt tulevaisuudessa. Eli sikäli olen todella iloinen, että olemme täällä tänään. Mutta mun esitys tänään, mulla on muutama näkökulma, joita mä tässä niin kuljettelen tästä paikallisen työn ja kuulemisen näkökulmasta. Eli ensinnäkin käyn läpi vähän tätä perusteita tälle paikalliselle kuulemiselle, että miksi se ylipäätään on kiinnostavaa ehkäisevän päihdetyön näkökulmasta, jos se on jollekin epäselvää, että miksi me olemme tässä mukana. Ja sitten toinen näkökulma, minkä mä nostan esiin, niin on tämä ihan käytäntö, että miten käytännössä me voitaisiin sitten sitoa se kuulemismenettely siihen paikalliseen ehkäisevään päihdetyöhön. Että muutamia tavallaan kohtia, miten me voidaan se tehdä, niin hahmottele. Mutta ennen kuin me päästään siihen varsinaiseen sisältöön, niin Ismo tämän jo itse asiassa sanoikin tuossa omassa puheenvuorossaan ja avauksessaan, että tosiaan meillä on rakkaalla lapsella monta nimeä, eli meillä on tätä lausuntoasiaakin, me puhutaan todella monella termillä. Tässä niin kuin on vuosien saatossa sieltä 2002 lähtien, milloin se käynnisteltiin siellä Hämeenlinnassa, on käytetty tätä seutulupalausunto-nimitystä, mutta et nyt sitten pikkuhiljaa, kun tämä seutukokeilu on saatu niin sanotusti päätökseen, niin on sitten alettu tiputtelemaan sitä seutunimeä sieltä pois. Ihan siitäkin näkökulmasta, että tässä oikeastaan on kyse myöskin paikallisesti kunnissa tehtävästä työstä. Mutta tässä on nyt muutamia termejä, millä tätä on kutsuttu, että se on kaikille selvää, että puhumme kuitenkin samasta asiasta koko ajan. Eli siitä, että elinkeinonharjoittaja, kun hän hakee lupaa tähän alkoholijuomien myyntiin ja anniskeluun, niin viranomaisen tulee hankkia sen asian käsittelyyn tarvittavat tiedot. Ja yksi osa nyt sitä tarvittavia tietoja on tämä paikallisen olojen tuntemukseen pohjautuva arvio, joka on käytännössä nyt tämä lausunto, mikä tässä sitten on tämän päivän aiheena. Mutta sitten niihin perusteisiin, että miksi meitä ehkäisevässä päihdetyössä kiinnostaa tämä asia. Eli tuossa nyt jo Riku Matin esityksessä käsiteltiin oikeastaan sitä alkoholilakipuolta, mitä sieltä tulee tähän asiaan, mutta on myös itse asiassa kuntapuolella lakeja, jotka antaa hyvin vahvan niin kuin valtuutuksen tai oikeastaan jo suuntaa työtä tähän suuntaan. Eli meillä on ihan kuntalaissa kuntalain tarkoituspykälässä on korostettu sitä, että kunnan asukkaiden itsehallinnon ja osallistumisen vaikutusmahdollisuuksia tulisi edistää ja luoda sille edellytykset kunnan toiminnassa. Mutta sitten on myöskin kuntalaissa on ihan oma pykälänsä kuntalaisten osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksille, jossa on nostettu esiin se, että näillä kuntalaisilla tulee olla oikeus osallistua ja vaikuttaa kunnan toimintaan. Ja siellä on joitakin keinojakin eritelty nyt tuossa 2015 laissa, jossa yksi on esimerkiksi tällaiset erilaiset keskustelu- ja kuulemistilaisuudet, kuntalaisraadit ja tämä asukkaiden mielipiteiden selvittäminen ennen päätöksentekoa. Eli jo kuntalaki tarjoaa tähän, tai oikeastaan kannustaa tämän tyyppiseen toimintaan. No sitten viime vuoden joulukuun alusta lähtien raittiustyölaki on korvattu tällä lailla ehkäisevästä päihdetyöstä ja sen järjestämisestä. Ja siellä on muutamia pykäliä, jotka oikeastaan on myöskin, voin sanoa, tai yhdistäneet, mitkä tukevat tämän lausuntomenettelyn käyttöönottoa. Ensinnäkin siellä korostuu tietotyön pohjana. Eli on nostettu vahvasti esiin nyt se, että kunnan toiminnan tulisi perustua
päihteiden käytön ja siitä aiheutuvien haittojen seurantaan. Mutta ei pelkästään siihen, vaan myös tieteellisen näyttöön ja hyviin käytäntöihin. Eli olemassa oleviin tietoon siitä, että mitkä on ne toimivat mallit, joita kannattaa edistää. Toisena asiana siellä ehkäisevän päihdetyön laissa on tämä haitat muille kuin käyttäjälle itselleen näkökulma ja se työn perusteluna. Eli tässä nyt nostetaan tavallaan ei pelkästään sitä yksilön näkökulmaa, vaan myös sitä lähiympäristön, lähiyhteisön näkökulmaa ja siellä näkyvien haittojen näkökulmaa työn perusteluna. Kolmantena laki korostaa tätä yhteistyötä, joka tulisi olla paitsi kunnan toimijoiden ja kunnan toki tekemien eri hallinnonalojen toimien kesken, mutta siis kunnan tulisi sovittaa ne toimet yhteen yleishyödyllisten yhteisöjen eli järjestöjen toiminnan kanssa, mutta myös elinkeinotoimijoiden ja viranomaisten toimien kanssa tässä ehkäisevässä päihdetyössä. Eli tässä on nyt niin kuin monialaisesta yhteistyöstä kyse. Ja ihan viimeisenä kutospykälänä siellä laissa on tämä kuntalaisten osallistaminen ihan omana kohtanaan. Eli hyvin vahvasti esillä ehkäisevän päihdetyön laissa myös. Ja sen mukaan kunnan tulisi nyt ehkäisevässä päihdetyössä edistää asukkaiden osallistumis- ja vaikuttamismahdollisuuksia. Ja siellä on mainittu nyt sit muutamia asioita. Eli tämä päihteiden aiheuttamien haittojen vähentämisessä on viranomaisyhteistyöllä, viranomaisilla annettavilla lausunnoilla ja kunnan omilla toimilla ihan merkittävä rooli. Eli siellä on ihan erikseen mainittu viranomaisille annetut lausunnot. Eli mä näen, että itse asiassa nämä kaikki neljä asiaa, mitä siellä laissa nyt korostetaan, on perusteluja sille, että lupalausuntomenettelyä voitaisiin lähteä vahvasti viemään nyt eteenpäin yhtenä keskeisenä keinona ehkäisevässä päihdetyössä. Eli tältä puolelta myös tukea sille, mitä jo Riku-Matti tuossa alkoholilaissa sanoi. Sen lisäksi tosiaan voidaan nostaa tämä haittaperuste vähän vahvempaan tai tarkempaan tarkasteluun. Eli edelleen, tässä on nyt muutamia tilastoja, mitä mä esittelen. Tässä on aikuisväestön tai itse asiassa alueellinen terveys- ja hyvinvointitutkimus, ATH-tutkimus ja sieltä 2015 lukuja alkoholin riskikäytöstä. Ja tässä nyt näkee 20-54-vuotiaista suomalaisista naisista reilu neljännes ja miehistä reilu 40% käyttää alkoholia liikaa Auditseen mukaan. Sitten jos me katsotaan sieltä Auditseesta sitä yhtä ainoaa omaa tällaista muuttujaa, joka mittaa sit sitä alkoholia humalahakuisesti juovien tai käyttävien määrää, eli kuinka moni ilmoittaa juovansa vähintään tai 6 annosta tai enemmän kerralla, vähintään kerran viikossa, niin siellä millaisista osuuksista me silloin puhutaan, että miehillä me edelleen liikutaan reilussa 1/6 suomalaista. Eli erityisesti korostan nyt tuota humalahakuisesti käyttävien osuutta. Vastaavat luvut sitten itsearvioituna, että kuinka moni ilmoittaa juovansa itsensä tosi humalaan vähintään kerran kuussa. Ja tässä nyt ollaan tekemisissä peruskouluikäisten ja toisen asteen opiskelijoiden kanssa. Eli merkittäviä osuuksia täällä edelleen näkyy, vaikka vähän vähenemistä on tuossa vuosien saatossa tapahtunut, niin edelleen iso osa suomalaisista nuorista juo itsensä humalaan. Ja tämä läheisen alkoholin käyttö ei pelkästään tosiaan aiheuta huolta itselle, mutta myös muille. Et tässä on kouluterveyskyselystä ihan vastaavat ikäluokat mukana. Ja kuinka moni ilmoittaa, että läheisen alkoholin käyttö aiheuttaa haittaa tai ongelmia omassa elämässä. Siellä nyt etenkin tytöt raportoi hyvinkin paljon tällaista haittaa. Peruskoulussa ja lukiossa noin 1/6 ja toisella asteella joka 4. Vähän reilu. Tai anteeksi, joka 5. Vähän reilu. Ja nämä haitat tosiaan näyttäytyy monin tavoin siellä kuntalaisten arjessa, joka tästä humalajuomisesta nimenomaan mä nyt sitä korostan, mitä siitä mahdollisesti tulee. Ja tässä nyt
ollaan ikävällän kunnossa ja siitä näkyy näitä meidän alkoholihaittojamme, mutta myös muita, tietysti päihteiden käytöstä ja rahapelaamista aiheutuvia haittoja, mutta mä korostan nyt niitä alkoholihaittoja. Ja ehkä enemmänkin nyt nostan esiin sitä, että ei vaan niitä haittoja, vaan myös sitä, että paikallisesti on myös keinoja tarttua niihin haittoihin. Jos me lähdetään hiukan heittelemään esimerkkejä, että mitä ne voi olla ne tarttumapinnat. Ensinnäkin paikallisesti voidaan rauhoittaa tiettyjä ympäristöjä täysin päihteettömiksi, tehdä ratkaisuja siitä kunnallisesti. Esimerkiksi nuorten liikuntatoimintaa. Onko välttämätöntä olla esimerkiksi kunnan omistamissa paikoissa saatavilla alkoholia. Kunta voi tarjota vahvasti myöskin niin kuin nuorille vaihtoehtoista toimintaa. Ei pelkästään, että he tarvitsevat käyttää aikaansa ilkivaltaan päihteiden käyttöön. Kunta voi tarjota varhaista tukea, ottaa puheeksi päihteiden käyttö, alkoholin käyttö ja ohjata myöskin hoitoon sellaisia, joilla on niitä ongelmia alkoholin kanssa. Kunnassa voidaan ottaa huoli puheeksi esimerkiksi perheiden palveluissa, neuvolatoiminnalla, varhaiskasvatustoiminnalla on tässä merkittävä rooli. Kunta voi tehostaa toimintaa julkisten paikkojen turvattomuuden vähentämisessä. Esimerkiksi monissa Helsingissäkin on tehty ratkaisuja esimerkiksi yöaikaiseen liikenteeseen ja miten siellä on tavallaan saatu rauhoitettua lisäämällä järjestyksen valvontaa. Paikallisesti voidaan lisätä liikenneratsioita tiettyihin aikoihin, riskipaikkoihin, riskitilanteisiin, huolehtia siisteydestä. Mutta sitten myöskin tällä, mitä mä erityisesti nyt haluan korostaa, niin on nämä saatavuuden sääntelyyn liittyvät toimet ja niiden tehostaminen. Eli kunnassa on paljon mahdollisuuksia tiivistää yhteistyötä alaikäisille anniskelun ja myynnin tehostamisessa, alkoholin välittämiseen puuttumisen tehostamisessa. Ja mikä tämän päivän aiheena nyt erityisesti on, niin täällä anniskelupuolen vastuullisuuden parantamisessa ja siihen toimintaan liittyvien häiriöiden ja haittojen vähentämisessä. Ja näissä kaikissa niin kuin yhteistyö paitsi sen kunnan toiminnan, niin sitten myöskin täällä aluehallintovirastoissa alkoholilupahallinnon puolen kanssa on ihan keskeistä ja poliisin kanssa tehtävä yhteistyö. Tässä on yksi esimerkki nyt siitä, mitä meillä on nostettu esiin THL:ssä siitä, että millaisia haittoja nyt esimerkiksi voi anniskelusta tulla lähiympäristölle. Yksi esimerkki sellaisista, niin tämä on esitetty viime kevään alkoholipolitiikkaseminaarissa Katariina Warpeniuksen toimesta, joka on meillä tätä asiaa enemmänkin tutkinut, niin tässä on katsottu poliisin tietoon tulleita väkivaltarikoksia yleisillä paikoilla, ravintoloissa ja muissa paikoissa. Ja siinä nyt näkyy, että miten tavallaan nämä poliisin tietoon tulleet rikokset painottuu tiettyihin kellonaikoihin. Eli ensin tuolla ravintolapuolella, joka on tuo vihreä hiukan matalampi käyrä täällä lauantai. Tässä on siis viikko menee täällä kellonaikoinen täällä alhaalla. Ja täällä näkyy lauantai aamuyö. Ensin siinä on kolmen aikaan piikki ravintolapuolella. Tässä on perjantai-lauantai välinen yö ja täällä on lauantai-sunnuntai välinen yö. Ja sitten siellä näkyy sitten hiukan myöhemmin sitten tuolla julkisilla paikoilla vastaava hieman korkeampi vielä piikki. Mutta nämä on siinä meidän suomalaisten humalakäyttäytymisestä aiheutuvia haittoja, jotka näkyy sitten tuolla julkisilla paikoilla. Eli se mun viesti on, että anniskelusta mahdollisesti aiheutuvien haittojen kiiri voi olla moninainen lähiasukkaille. Ja siksi olisi erittäin tärkeää selvittää esimerkiksi tämän suunnitellun anniskelupaikan sijainnin soveltuvuus lähiympäristön paikallisilta toimijoilta
ja asukkailta. Ja tämä paikallinen lausunto on alkoholihallinnolle tarjoaa tähän yhden mahdollisuuden näiden asioiden selvittämiseen. Ja parhaimmillaan tämä voi olla win-win niin lähiympäristölle, alkoholilupahallinnolle kuin sitten vastuullisesti toimivalle anniskelijallekin. Se tarjoaa paitsi mahdollisuuden tulla kuulluksi ja vaikuttaa sille kuntalaiselle ja kunnalle, ja se tekee sitten sille ravintoloitsijalle sitten taas ne lähiympäristön mahdolliset piilevät riskit näkyväksi jo ennalta ja mahdollistaa niiden huomioimisen sitten siinä anniskelutoiminnassa, sen käynnistymisessä. Ja sitten mikä on win-win ihan kaikille, eli että se vähentää anniskelusta mahdollisesti aiheutuvia haittoja, siitä tulee vähemmän valituksia tänne alkoholilupapuolelle, ja sitten toisaalta kuntalaisten arki ja se arki siellä ravintolassa on mahdollisesti sitten rauhallisempaa ja haittoja vähemmän aiheuttavaa. Toki tässä on kyse laajemmasta kokonaisuudesta, mutta tässä on, tämä on yksi pala siinä kokonaisuudessa. Et lupalausunto ei tietysti kaikkia ratkaise itsessään. No mutta miten se kuuleminen sit voidaan sitoa siihen paikalliseen ehkäisevään työhön? Mä nostan muutamia paikkoja. Eli kuten mä tuossa toin aikaisemmin ilmi niiden kuntalain ja ehkäisevän päihdetyön lain osalta, niin asukkaiden osallistaminen on kunnan tehtävä, kuntien tehtävä. Ja tässä on oikeastaan kaksi paikkaa, millä me voitaisiin nyt tätä asiaa edistää siellä kunnissa, mitkä mä tunnistan. Eli käytännössä sitä ehkäisevää päihdetyötä toteutetaan verkostoissa kunnissa. Eli se toiminta on hyvin monialaista, siinä on paljon toimijoita mukana. Ja tällä hetkellä suurimmasta osasta, eli vajaasta 90% Suomen kuntia löytyy nimetty ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilö tai vastaava. Tämä on selvitetty tai 2013 vuonna, eli kuvaa 2013 vuoden tilannetta. Nyt tätä asiaa selvitetään sitten uudemman kerran. Mutta että käytännössä tällainen toimija olisi siellä kunnassa, joka voitaisiin nimittää sellaiseksi tahoksi, joka ottaa tämän lausunnon vastaan. Ja jolla on tavallaan laajat verkostot siellä kuntapuolella, josta hän voi sitten kuulla niitä tarvittavia toimijoita. Eli kontakti-ihminen olisi olemassa, kelle se pyyntö voitaisiin avista aina lähettää. Nyt vaan pitäisi saattaa sitten nämä kaksi tahoa yhteen. Sitten toinen asia, missä mä nostan, että nyt on tavallaan se paikka kuntapuolella edistää tätä asiaa. Sillä kunnissa alueella on nyt käynnistynyt tai käynnistymässä seuraava hyvinvointikertomuskierros. Eli kuntien pitää valmistella kerran valtuustokaudessa hyvinvointikertomus, joka kokoaa tilan siitä kunnan päihdeoloista. Muun muassa siinä on kaikki muukin hyvinvoinnin osalta nämä kuvaukset, tilannekatsaukset, mutta myös päihdeolot. Ja tässä hyvinvointikertomuksessa siellä tunnistetaan sitten sen tilannekuvauksen pohjalta ne kehittämiskohteet, mitä meidän kunnassa on. Ja asetetaan ne tavoitteet tulevalle valtuustokaudelle, eli seuraavalle 4 vuodelle. Ja siinä nyt sitten valitaan ne toimet, millä niihin tavoitteisiin päästään. Ja jos kunta esimerkiksi nyt tunnistaa siellä omaksi kehittämiskohteekseen, että meillä on tehty liian vähän työtä nyt vielä tähän asukkaiden osallistamiseen ja vaikuttamiseen, tai päihdehaittojen yhteisölliseen vähentämiseen. Niin tämä voisi olla nyt se palikka, mitä voitaisiin tarjota sinne kuntapuolelle yhdeksi keinoksi sitten vähentää niitä haittoja ja parantaa sitä vaikutusmahdollisuuksia. Eli kuntien kannattaisi nyt tässä vaiheessa sitten miettiä, että onko kunnassa kehitettävää tässä osallistumis- ja vaikutusmahdollisuuksissa, ja voisiko tämä paikallinen lausuntomenettely olla yksi keino, jolla sitä vahvistetaan. Ja toinen, minkä mä haluan nostaa esiin mahdollisuutena, eli tämä lausunto voi tehostaa tätä yhteisölähtöistä saatavuuden sääntelyä. Ja pakkatoiminnassahan tätä on nyt linkitetty pakkatoimintaan. Eli pakkatoiminta on käytännössä toimintaa, jolla on alun perin paikallisia alkoholihaittojen ennaltaehkäisyä kehitetty. Nyt sitä on laajennettu myöskin sitten rahapeli- ja tupakkapuoleen, mutta se on lähtenyt liikkeelle alkoholihaittojen ehkäisystä, nimenomaan ikärajavalvonnan tehostamista ja päihtyneille anniskelun vähentämisestä.
Ja tämä pakkotoimintamalli on tutkimuksissa vaikuttavaksi todettu käytännönläheinen toimintamalli, jota kunnissa voidaan edistää ja jolla tehdään käytännössä niin sitten nämä, muun muassa alkoholilaki eläväksi. Ja tämä pakkotoiminta perustuu siihen, että siinä on tehty tai tehdään yhteisölähtöistä työtä, joka on vaikuttavaa. Jos siinä yhdistetään useita eri toimia, yhteisötasoista poliittista vaikuttamista ja prosesseja ja yhteisön jäsenten osallistumista. Eli se yhteisön jäsenten osallistaminen on tärkeä osa pakkaa. Ja tässä nyt pakassa sitä on kokeiltu ja käytetty laajalti ympäri Suomea. Siitä on saatu hyviä tuloksia. Ja tämä lausunto on ollut yksi keino tämän yhteisölähtöisyyden ja elinkeino- ja valvontayhteistyön vahvistamisessa pakassa. Kiitoksia. Siinä oli mun pointti tässä vaiheessa.